No niin, ja Facebook-matkamme jatkuu tässä näin. Ja kaskas, täältä tuleekin heti uutta postausta. Vain suomalaisille ryhmästä. Ja otsikko. Iltasanomat.fi. Espanjassa jo 1300 kuollutta. Pääministeri varoittaa. Pahin on vasta tulossa. Eli Sanna Marin vai varoittaa vai Espanjan pääministeri. No, likataan nyt piru vielä tääkin auki. Ja saadaan vähän enemmän siitä madosta suupalaa. Maassa on 25 000 todettua koronatartuntaa ja 1300 kuollutta. Euroopassa tilanne on huonompi vain Italiassa. No, tämä on ihan luonnollista, että tiheät populaatiot, niin siellä sairastuu tietysti enemmän ja vanhukset sairastuu. Tartunnan saa niin suurin osa ihmisistä, kaikista terveet ei edes huomaa, että heillä on tämmöinen tartunta. He jatkavat elämänsä ihan normaalisti, vaikka siellä se pöpö on. Mutta sitten kun immuniteetti on vanhuksilla heikentynyt, niin osalle vanhuksista käy vähän huonosti. Vanhukset ei kaikki läheskään kuole siihen että enpä olisi niin kauhean hysteerinen tämän vuoksi. Espanjan pääministeri, no se oli Espanjan pääministeri. Espanjan pääministeri Pedro Sánchez on varoittanut Espanjaa edessä olevista vaikeista ajoista. Meidän täytyy valmistautua henkisesti edellä oleviin erittäin koviin päiviin, Sánchez sanoi televisiopuheessa. Kaikki varoittelee tämmöisestä äärimmäisestä uhasta, että Suomen pressa, että ei saa olla liian nurhe ja pitää nyt olla niin vakavasti ja hytistä ja tytistä ja pelätä ja näin Espanjan pääministeri. Ne on kaikki unionisteja Ne haluaa pelotella ja sekoittaa ja 25 000 tartuntaa Espanjassa. Kuolleita yli 1300. No Italiassahan on vielä kauheampi tilanne. Siellä on kohta jo 6000 kuollutta. Italian väestö on 60 miljoonaa ja promille sairastuu. Siis on olemassa tartunnan saaneet, sairastuneet ja kuolleet. No tartunnan saa suurin osa populaatiosta. Italiastakin lähes 60 miljoonaa, sanotaan 40 miljoonaa, vaikka kukaan ei tiedä, niin saa tämän tartunnan. Mutta sitten osa sitä sairastuu, ne on näitä vanhuksia. Ja vanhuksista, jotka sairastuu, niin niistä kuolee joka 10. Siihen tullaan taas siihen, että mistä me saamme nopeita lainsäädäntötoimia. Perkaamme kyllä myös ripeästi niin. Siihen, että voimmeko me tuoda eli kerrataan vielä. Tartunnan saaneet, sairastuneet ja kuolleet. Kiinnostaa myös se, että tullaanko antamaan uusia rajoituksia. Niin nyt katsot, meitä kiinnostaa huomattavasti tämä Suomen tilanne. Eli jos tämä sama kaava menee kuin Italiassa menee, että sairastuneita tulee paljonko siellä nyt niitä sairastuneita Italiassa oli? 6000. Tartunnan saaneita oli se 60 000 ja 6 000. Niin, tää nyt menee päässä laskuksi. Mä jo laskin näitä, tai mietin niin. Nyt pidetään pieni tauko. No niin, meni ajatukset sekaisin, laitoin telkkariin hiljemmalle tuo taustalla, kun Kulmuni tuo Kulmuni siellä, ministeri Kulmuni siellä jolkotteli, niin Suomen tilanne kiinnostaa.
Ja suhteellisena esimerkkinä voi verrata Italian tilanteeseen. Eli promille sairastuu vakavasti. Ja näistä joka 10 on niin heikkokuntoisia vanhuksia, että he ikävä kyllä kuolevat tähän. Eli promillen kymmenys on tietysti 0,1 promillea. No Suomessa on, sanotaan, että Suomessa on 6 miljoonaa ihmistä vaikka noin pyöreästi, niin jos 6 miljoonasta menehtyy tähän koronaan vanhuksia, 95% vanhuksia, niin se tekee 600. 0,1 promillea 6 miljoonasta on 600. Menehtynyt, mutta esimerkiksi Suomi verrattuna Italiaan on paljon väljempi. Täällä ei ole semmoinen niin suuri kontaktialttius jo luonnostaankaan kuin esimerkiksi Italiassa on. Se on Suomen etu siis tässä tapauksessa. Niin. Pieni väestöhän ei muuten ole kyllä etu, mutta tämmöisessä tapauksessa se on etu. Niin siitä 600 kuollesta voidaan vähentää hieman vähennyskertoimella. Eli tämä väljyys on se vähennyskerroin, niin väestön väljyys. Niin heitetään, Suomessa tulee kuolemaan 500. Nyt tähän mennessä nyt on 23. päivä maaliskuuta, niin on 1 kuolema Uudellamaalla. Niin siitä sanotaan semmoinen, lasketaan se 100, 500. Suomessa tulee, sitten mä vähän ennustelen tässä, sori vaan. Eli siitä saataisiin 500 kuollutta Suomessa. Sekin tuntuu vielä isolta määrältä. Ja nyt on talvi täällä. Kuitenkin täällä on talvi, vaikka se ei suomalaiseen mieleen oikein mielly talvena, mutta kyllä täällä talvi on. Niin vanhukset liikkuu kyllä muutenkin vähemmän. Tämä justiin, mikä aiheuttaa sen piikin, siihen kuolemapiikin, on vanhukset. Erittäin vanhat vanhukset. Tämä Uudellamaallakin kuollut oli todella vanha mies tai nainen. Todella ei ole kerrottu sitä. Todella vanha, todella iäkäs ihminen oli. Niin tiputetaan se talven takia sitten vielä 100, 400. Eli mä ennustan, että Suomessa kuolee tähän koronaan korkeintaan 400 ihmistä. Eli onko tämä nyt sitten sitä disinformaatiota, mistä tämä Länsi-Uudenmaan päätoimittaja Päivi Kallokin puhuu. Mä oon hyvin taipuvainen kuitenkin uskomaan, että hyvin harva journalisti haluaa tehdä loogista päättelyä numeroiden valossa. Eli asiat on vastakkain, niin kuin näkee tästä päätoimittajan pääkirjoituksesta. Hän esittää niin haamumaista teoriaa, että siitä voi hahmottaa, että asia ei ole syytä olettaa, että hän on paranoidi. Niin hän esittää niin haamumaista teoriaa, että näkee, että asiat ovat vastakkain, niin kuin erään puolueen puheenjohtajakin totesi, että asioita ei voi laittaa vastakkain, kun ne ovat vastakkain.
Eli tässä on tämä Vuorisen eli Vakavanhan Väinämöisen arvio, että Suomessa tulee kuolemaan noin 400 iäkästä vanhusta tähän koronaviruksen aiheuttamaan menehtymiseen. Niin. Ja loppukaneetti. Vakavanha Väinämöinen kauan soitti kanteletta. Mitenhän se muuten jatkuu? Täytyy joskus ottaa selville. Morjes.